Ja sitten lähdetään. Kuka sieltä vetää mäkiläisen? Siinä on todella kova, mutta kyllä Joni Mäen alku on todella vahva. Ja katsotaan, onko se loikkakone soimaa vaan siihen ensimmäiseen nousuun vai millä taktiikalla mennään. Eihän tässä ruveta jarruttelemaan, ei muuta kuin täyttä höyryä vaan heti ensimmäisestä työnnöistä ja potkuista. Lauri Vuorinen, Risto-Matti Hakola seuraa siinä, sitten on Verri. On ollut vain yksi herra ja hidalko, ja hän on Pohti-Skiitiini Joni Mäki. Kakkospaikalle tulee sieltä Lauri Vuorinen, Skiitiini 105, kolmas Risto-Matti Hakola. Neljäs Verri Suonen, viides Verri. Risto-Matti Hakola, Lauri Vuorinen ja Joni Mäki. Vähän täällä aste, plus 4. Olisi luulla, että olisi huonompi keli, mutta ei voi valita. Lauri Vuorin. Ensimmäinen kilpailu ja ensimmäinen palli. Hieno, hoidit meidän vlogille palkintopalli. Täytyy sanoa, että valmistautuminen mikä ilmeisesti toimii. Kyllä. Kaikki mikä oli, mikä oli suuri salaisuus? Salaisuus. Ooh-wee! Come on! Me lähdetään Lappiin, missä meni poiki poikana klubbiin. Huomenta. Se on lauantai, kello 10. Keskustassa oli jostain syystä vähän hiljasta, mutta tää ladulla, niin täällä ei oo hiljasta. Rovaniemi antaa parasta. Täällä on -7 astetta nyt lämpötila ja latu ihan hyvässä kunnossa. Me aletaan nyt Laurin kanssa valmistautua kohti Suomen Cupia, koska se on viikon päästä. Tervetuloa mukaan. Joo, ajateltiin, että olisi kuvattu tuota maanantaista lähtien viikko kohti Suomen Cupia, mutta oli niin hemmetin hieno keli tänään, että oli pakko laittaa jo nyt kamera päälle. Tästä on oikeastaan tasan viikko ensimmäiseen starttiin. Lähdetään vähän katsoa, että millä eväillä sitä saataisiin kulkupohjille. Joo, Lauri on hiihtänyt oman lenkkinsä. Aamuvirkut pääsee vähän aikaisemmin pois täältä. Tämmöset 1.53. Laiskat. Rinterit. Sä tulit aika paljon mua myöhemmin. Mulla on 45 minuuttia hiihetty ja ei mulla vielä tunti 15 siellä. Meissä himaa. Tullaan pleikkaa ja syömään, niin mä jään tänne. No mikäs täällä on toisaalta ollut? Tää on mun eka reeni. Leirin jälkeen. Tuntuu hyvälle, kun on liukas keli. Tuntuu, että kunnossa. Toivottavasti olisi myös ensi viikolla kunnossa. Ollaan, se on varma. Se on varma. On varma kuppu. Mä en sano mitään. No nää nykypäivän autot. On kyllä taas uskomattoman hyvä keli. Tältä näyttää marraskuussa myös Lapissa. Ajan näillä näppäimillä, niin taksi pärähtää tohon pihaan. On niin huono keli, niin ei vitti kyllä lähteä kävelemään tonne vesisateeseen. Noni, sieltä tulee. Vittu, yritätkö kastella mut? Mitäs tykkää mun kenkävalinnasta? Salikenkä, salitossu. Vanssi toimii tällä lokakuussa, ei kun sanoa, marraskuussa. Täytyy sanoa, että onneksi mennään sisälle. Katsotaan tuota ilmaa. Joo, mennään tonne tuota halliin juokseen, kun ei viitti tuolla sateessa. Mulla on koko aamu oltu tuolla sateessa, niin mennään nyt sisälle. Tänään olisi ohjelmassa vinkkumattotesti. Katsotaan vähän, että miten on tosta viime leirissä palautunut. Ja sen jälkeen tehdään ihan kunnon voima siihen päälle. Se on maanantai, 5 päivää aikaa kisoihin. Ja se on hyvä ottaa tää voima tähän alkuviikolla. Sen verran leiriä tossa, niin leirillä ei koskaan oikein ole ihan samanlaista semmoista niin henkilökohtaista voimaa. Niin nyt on hyvä tehdä tähän väliin kunnon runtu. Kerro vähän, että mitä se pikkumatto niin kuin tarkoittaa? Mitä siinä niin kuin tapahtuu? Verryttelyjä? Onko se niin kuin 15 minuuttia alkuverryttely, sen jälkeen 4 minuutin kuormia. Eli 4 minuuttia aina juostaa yhtä. 13,5 kilometrin vauhtia. Ensin jostain kakkosen kulmaa, sitten jostain nelosen kulmaa ja sitten 7 ja sitten 9. Ehkä.
Ja sun... siitä katsotaan laktaatit ja sykkeet joka vedolla. Se kertoo sitten, että mikä on krapan tilanne. Vähän paremmin kuin se, että kävelisi rappuset ylös yläkertaan. Pikkumatto on tehty. Itellä ehkä näkyy vähän juoksemattomuus siinä, että oli vähän raskasta, mutta ihan semmoisin hyvin arvosanoin päästiin kuitenkin loppujen lopuksi läpi. Miten sulla? Joo, kyllä sitä alkaa olla palautunut. Semmonen ennätyksen pintaa jopa. Ei ihan, mut melkein. Et ihan ok. Miten äijä puhui jostakin hengitys? Vähän hengitys oli vähän hukas. Voi olla ton 4 päivää niin iisisti tässä, mut kyllä se tästä varmaan kun vähän rassas, niin alkaa toimia taas. Ja siinä on taas katsojille. Onko tätä ehkä vähän lähtenyt toi? No, siis mä oon vähän laittanut. Mä oon nyt jo 82. Oho. No ei ihan 83. Peruspaikka. Tähän tehdään aina vähän tota loikkia aina tota pikkumaton päälle. Ja, tai ennen salia. Tehdään niinku porrashyppyä. Siinä on vähän tommosia yhden jalan ja kahden jalan hyppyjä ja juoksuja. Ja haetaan vähän terävyyttä tonne reiskan puolelle. Näetikö mä oikeesti siltä, että vähän lähtenyt? En mä tiedä. Sanoitko sä vaata? Mä sanoisin, on sit ehkä vähän kieltämättä. Heti tuli uutta motivaatiota. Sitähän takia tätä tehdään. Jep. Ota sen itennarin. Siis näillähän pitäis loikka lähteä ihan vähän uutta juttua salille tällä kertaa. Meillä on tämmöset 2015. Nää Ruotsista ehkä Alias Loppetista jostakin hommattu. Tota. Ruotsalaiset erittäin hyvää laatua. Nää on siis remmit, niinku tavallaan hiihtoremmit. Sanotaan niinku tasuriomainen liike. Ihan kahva käteen tosta ja remmi kiinni. Tiukkaa tapu. Pääseekö tullut miesten vai poikien sarja? P12. No, miten on tota, onko hermotukset haettu nyt kuntoon ennen kauden avausta, onko kunto kohdalla? Ja kyllä mä oon aika luottavainen mun omaa kuntoon, että paljon kehitystä tullut vuoden aikana. Nyt mä pääsen näyttää sit kaiken kehityksen. Mikä tota, tulosta voit? Voit, on tavoite, lauantaina ja sunnuntaina kärjespaikka. Ei paljon muuta. Meikäläinen on täällä Rovaniemen Ylikylässä. Meen tohon Mika Reijosen eli Rahin työpajalle. Värkkäilee vähän omia sauvoja. Rahi on siis tota mun suksihuoltaja. Tai ainakin auttaa suksihuollossa täällä Rovaniemellä. Että on treenisukset yleensä hyvässä kunnossa. Ja varsinkin, että niitä huolletaan välillä. Että toi oma voitelu on välillä vähän sellaista hommaa. Että kyllä nyt tietenkin onnistuu, mutta hyvä, että siinä vähän ammattilainenkin sitten välillä avussa. Ja tota. Pitäis mennä joo kattoo vähän, että on sommat suorassa ja sauvan pituudet kunnossa, ettei tule yllätyksiä sitten tuolla ensimmäisessä kisassa Vuoketissa ja häiritsee sitten ihan älyttömästi, jos se sompaa vaikka 30 mm vinossa, niin se niin kuin, siinä menee koko kisa pilalle. No ei nyt ehkä ihan, mutta ainakin melkein. Mut joo, lähdetään katsoa, miltä siellä näyttää. Milli pois. Kyllä. Näin kauden alkuainen, niin täällä laittaa aina sauvakin kuntoon. Täällä on hyvä paja, missä tuota, laittaa näitä. Nää pitää olla kaikki viimeisimmille kunnossa. Tää on pienessä kiinni. Tuolla saatetaan ottaa monta sekuntia, monta 10 sekuntia. Ei ehkä ihan minuutteja, mutta jotakin kulmaa. No niin, olisi yksi päivä skipattu yli. Tuossa oli tuota keskiviikkopäivä ja tuossa oli eilen tiistaina hyvä PK-päivä. Kävi itse hieronnassa ja sitten siinä 9 paikkeilla illalla, niin ovikello soi ja tuli yksi kaveri kylään. Mitäs siinä oikein tapahtui? No mä lyhäsin vähän sauvaa, niin siinä oli vähän episodi eilen illalla, mutta sai kuitenkin yhden parin lyhennettyä. Päästään tekemään reeni uudelle sauvalle. Kaikki hyvin loppuun. Verkko tuli lainaa siis multa sahaa siinä oli jota. Mä olin varmaan ainut Rovaniemellä saha siinä vaiheessa. Tää on ohjelmassa 3x15 minuuttia.
vapaata. Vähän nousu painotteista. Toi musti lenkki on aika kova. Siellä tehdään. Viikonloppuna saadaan hiihtää sit tasasta meinaa vuokatissa, niin nyt vähän nousua haetaan. Katsotaan, vähän vahvistaa tätä reiskaa. Kyllä, siellä latu on nyt kyllä kunnossa. Täällä oli eilen ollut vissiin talkoita. Oli satoi niin paljon vettä tiistaina, että meni... Ei kun hetkinen, maanantaina satoi vettä niin paljon, että ne latu niin huonoon kuntoon, että piti eilen pitää talkoita ja ne porukka noukki kiviä täältä. Ja... Nythän tää on aivan viimeisen päälle, priima kunnossa. Kelpaa hiihdellä vai mitä? Se on selvästikin paluu lähteille, juurille. Sitten kaikki vlogi on alkanut. Täällä on nyt sama naama, joka oli silloin meidän ihan ehkä ensimmäisessäkin videossa. Lapin hullu, Ari Luusua. Mies, joka teki meidät kuuluis. No miten Ari Vapaa-projekti on edistynyt? Ei, se on nyt kestänyt 8 päivää ja nyt se huipentuu sitten Vuokotin Suomen Cupissa. Kausi on ollut pitkä. Kausi on ollut pitkä. Puhut kertoo, että sä oot tehnyt hirveästi vapaan tehoja viime aikoina. Pitkä enteistä Vapaa-projektia hiottu tässä. Nyt se vihdoin. Nyt se nähdään. Tilinteon aika niin sanotusti. Toivottavasti vähän paranee viikonloppu. Ihan hyvä reeni. Varmaan ilman tätä olisi vähän vielä vaikeampaa. Kato, kaikki mahdollinen voitu tehdä, mitä vaan voi tehdä tuolla ennen viikonloppua. Perusharjoittelu ja yksi tämmöinen napakampi teho, niin sillä pitäisi aueta ja toivottavasti tuntuu just helpommalta. No, miten skeittispesialisti? Miten reeni kulki? Oliko päivän kunto kohdalla? Kaikki annet. Näytetään annet. Seuraavana kisaat. Mä luulen, että mä oon hullu. Mä tulin Lappia, mä näin tän miehkään. Kulku oli ihan hyvä. Sitten ensimmäinen rapsakampi tähän vähän aikaa vapaalle, niin ihan hyvä fiilis. Hyvä mieli lähteä viikonloppukisaan, että kuinka se kulkee. Mulla oli tänään vähän heikko. Eilen hiihin 3 tuntia tossa pelkkää ylälenkkiä, niin se kyllä vähän tänään tunsi, mutta nyt jos ottaa pari päivää isiä, niin voi tapahtua viikonloppuun kiihin. Joo, tässä kävi silleen, että kun oli tosiaan se maanantai, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, mä olin maanantaina niin hirveen vesisade, niin tämä stadioni suli tästä ja meni tosi huonoon kuntoon. Niin ei ollut kuin toi mustillenkin, noin kisalenkin nousut tuossa, niin ainoastaan käytössä, niin oli vähän raskaampi lenkki eilen. Itse kävin rullilla vähän hiihtämässä, oli aika outoa. Marraskuun 2. päivä ja rullille. Eikö hitto, oliko se 3. Tälle hiihtäjä arjessa ei tiedä, mikä päivä on. Ennen viikonpäivät. Onhan tänäänkin, tänään varmaan keskiviikko. Joo, huomenna vähän helppoa pk:ta ja koitetaan huuhtoa vähän lisää tätä kroppaa ja happoa pois tästä. Ja perjantaina kohti Vuokattia ja kauden eka kisa. Tästä se kaikki sitten lähtee. Kausi 2020-2021. Kyllä. Ollaan saatu 1000 tilaajaa täyteen. Kiitos siitä kaikille, ketkä on tilannut ja katsonut meidän videoita. Mehän ollaan itsekin aika tyytyväisiä tähän sisältöön, mitä Julle on meille tuottanut näistä meidän kuvausmateriaaleista, mutta ei mitään. Huomenna se nähdään, että mitä tää 6 kuukautta on aiheuttanut meidän kropalle ja onks meistä mihinkään. Kausi on nyt avattu, että itelle ei mitään ihan ilotulitusta ollut vielä eilen, mutta ihan jaksavaa, että se on ihan hyvä lähtökohta. Mut hei. Hiihtoahan on helppo teknisesti parantaa. Hei, mä korjaan. 2. ja 4. meille tuolla valmistautumisella, niin ei se mun mielestä huono. Ei ollenkaan. Hello! Kato, tämä mies tässä. Ja onko tämä mies pitelemätön tänä vuonna? Ei oo. Ei me. Ja Lauri ja Terkku Deenis näyttää. Me ollaan tulos vittu. Me tullaan vielä. Peli on vasta alkanut, se ei oo ohi vielä. Kyllä. Hei, mutta aika vakuuttava suoritus koko viikonloppu, Mr. Johnny Mäki. Mikäs se mukavimpaa lopettaa video ja eka kisaviikonloppu näin hienoon keliin ja aurinko paistaa, hyvät musat soina. Ei mitään. Tästä on kiva jatkaa, velkaa huomen leiri. Painetaan sinne. Itseasiassa jäädään tänne. Kyllä. Mennä mihinkä vaan. Ollaan reilu viikko leirillä ja sitten Taivalkoskella mennään taas uutta matoa koukkuu siellä. Ei mitään, pysykää matkas. Nähdään seuraavalla videolla. Ciao. Moro.